leikisti, jos myös potilas, niin mä saisin tästä käsidesiä ja sitten tuota maskin suunnina suojaimen. Ja täällä on siis ihan mahtavat työkaverit vastassa. Potilas menee sitten tänne näin. Suoraan todennäköisesti sairaanhoitajan huoneeseen se ohjataan tänne näin. Ja tuota, täällä on valot. Täällä olisi se sairaanhoitaja sitten jo vastassa. Tämä on ihan tavanomainen terveysaseman hoitajan huonetutkimushuone. Täällä ylähengitystiepotilaalta kuunnellaan keuhkot. Katsotaan lämpöä, verenpainetta, saturaatiota. Haastatellaan hyvin, kysellään covid-epäilyt ja muuta. Jos potilas tarvitsee tämän tutkimuksen jälkeen lääkärin arviota, niin lääkäri tulee sitten pyydettäessä käymään tässä huoneessa. Että tavallaan se kaikki seuranta, mitä tässä otetaan ilman röntgen palveluja tai muuta, niin se on niin kuin tässä samassa kohdassa. Eli toisin sanoen täällä käytävällä ei ole niin kuin ketään odottelemassa, ihmiset ei ole kontaminoimassa toisiaan. Täältä on sitten tänne terveysaseman muihin palveluihin läpikulku kielletty, eli ei pääse tästä muuta kuin saatettuna sitten esimerkiksi röntgen palveluihin. Näin on sitä ajateltu, että rajoitetaan sitä liikkumista. Odotustiloissa ei tosiaan ole ketään, koska ei haluta, että ihmiset odottaa yhtään missään toistensa kanssa. Joo, ja tuota, tästä se päivä sitten taas lähtee ja täältä ohjataan sitten ulos.